Sumorobottelun aloittaminen on yksinkertaisesti. Piirrä lattialle viiva, vaikka mustalla tussilla tai tee se teipillä. Ohjelmoi robotit pysymään kentällä ja pudottamaan toisensa. Sumorobottiharrastuksen alussa robotit voivat olla melkein millaisia vain, mutta harrastuksen kehittyessä myös robotitkin kehittyvät. Hyvän robotin suunnittelemiseen ja rakentamiseen tarvitset jotain perustietoja. Aloitetaan renkaista, kitkasta ja kitkavoimasta. Sitä ennen kannattaa lukea mahdollisimman tarkkaan kisan säännöt. Myös omissa koulukisoissa on tiettyjä robotteja. Perusasia on, että kyseessä on robotti. Sitä ei saa ohjata mitenkään. Sumorobotti toimii täysin autonomisesti ja itsenäisesti siihen ohjelmoitujen sääntöjen mukaan. Robottikisan säännöissä on määrätty sumorobotin koko. Yleensä se on aloituskoko ja robotti saa suurentua kisan aikana. Peruskoot robotille ovat 15x15. Myös robotin massa on rajattu. Mitä painavampi robotti, sitä enemmän sillä on työntövoimaa. Usein massat ovat 1 kilon robotteja, 1,5 kilon robotteja sekä 3 kilon jättirobotteja. Monissa kisoissa rakennusosiksi sallitaan vain Legon osat. Joissain kisoissa on sallittu myös joidenkin muiden valmistajien tekemiä osia, esimerkiksi antureita tai johtoja. Joillain valmistajilla on huomattavasti notkeampia johtoja kuin Legolla, ja niillä voidaan ehkä rakentaa parempia robotteja. Kitkan mittaamista varten tein laitteen, joka painaa noin 1 kilon ja jossa on liikkumattomat takarenkaat. Massan ja voiman mittaisen voi käyttää tavallista kalavaakaa tai tarkempia mittalaitteita. Kuvaajasta näkyy, kuinka kitkavoima kasvaa näillä renkailla 3 newtonin saakka, kun robottia vedetään. Toisilla renkailla voima kasvaa melkein 5 newtoniin. Taas uudet renkaat, voima on 4 newtonia. Vielä yhdet renkaat, voima näillä on noin 2,5 newtonia. Piirretään kaikki mittaustulokset samaan kuvaajaan ja huomataan, että renkailla on selkeitä eroja. Kannattaa ehkä valita parhaimmat renkaat. Kitkakerroin riippuu robotin massasta, joten tsekataan myös kitkakerroin. Kannattaa ehkä valita parhaimmat renkaat. Kitkavoima liittyy työntövoimaan gravitaation ja painojakauman kautta. Etupainoisella robotilla on eturenkailla enemmän painoa. Robotin ulkomuoto vaikuttaa sen tasapainoon. Kappale kaatuu, jos sen massakeskipisteen kautta piirretty luotisuora on tukipisteiden ulkopuolella. Katsotaan erilaisia vaihtoehtoja robotin ulkomuodolle. Robotin takarengas kannattaa ehkä valita tukipisteeksi, kuten animaation roboteissa. Renkaat kannattaa yleensä tukea mahdollisimman hyvin. Jos ne on akseloitu vain toiselta puolelta, ne heiluvat ja robotin ohjelmoiminen on vaikeaa. Jos tukipiste on myös ulkopuolella, ne ovat tukevampia, eikä toinen robotti pääse tuhoamaan renkaitasi. Renkaiden lukumäärän ei pitäisi vaikuttaa kitkavoimaan, mutta tasapainoon pelikentän reunalla se vaikuttaa. Jos renkaat ovat ainoastaan nurkissa, robotti putoaa. Jos myös keskellä on renkaat, robotti pysyy paremmin kentällä. Tai paripyörillä. Käytä robotin muotoa lisäämään omaa kitkavoimasi ja heikentämään vastustajan kitkavoimaa. Erilaisia vaihtoehtoja on paljon, esimerkiksi liuskoja, tankoja tai pyöriviä härpäkkeitä. Mikä on paras? Se riippuu monesta asiasta. Yhteenvetona. Rakenna robottisi tukevaksi, rakenna se jämäkäksi, rakenna se vahvaksi, tee sitä mahdollisimman painava ja lisäksi käytä vastustajaa voittaaksesi.